No niin, hyvää iltaa. Tämä on ehkä ensimmäinen kännivlogi, minkä mä aion oikeasti laittaa tubeen. Taustalla kuuluu jotain musiikkia. Se on meikäläisen entisen bändin biisi, eli Shadow Stained. Löytyy MySpaceista. Ja tämänhetkinen biisi on Dawn of Disgrace. Siellä on pari muutakin. Se on masteroimaton demo. Miksaamaton demo. Mutta niin käykää tsekkaa. Mä heitän linkin alle. Ja sitten ajattelin nyt tässä silleen ihan pikaisen kysästä, että huvittais ketään kuulla tai nähdä tai jotain. Jos mä tekisin semmosen lauluvideon, karaokevideon. Siis semmosen, missä mä ite laulan karaoke YouTubesta ja todennäköisesti jotain sentäseniä tai vastaavaa. Niin. Yksinkin kommentti ratkaisi. Vittu! Just niin. Sais edes sen yhden kommentin, joka sanoi, että ei tai joo. Niin. Ja jees. Näin niin. Semmosen sitten hoitelen tossa todennäköisesti 2 viikon kuluttua. Joo. Ei mulla muuta. Kiitos ja hyvästi ja sorenoo.